Terve, terve kaikille ja hyvää keskiviikkopäivää. Ja joo, minä olen nyt täällä taas Elkin kanssa. Tämä uudempi Elki, mikä on tullut 2 vuotta sitten meille, niin eka kertaa nyt pääsin puikoihin, eli maanantaina aloitin. Ja niin kuin huomasin, mä kuosin pikkupätkää videoa, niin sitä kardaa niin hajosi, eli meni solmu. Ja joo, eli tossa eilen huoltomies ja tää kaveri, mikä ajaa tätä konetta, ne olivat yhdessä täällä purkamassa tän kardaanin ja sitten tänä aamulla sieltä Ponselta sitten haivat sen uudempi kappaleeni tänne ja sitten meni koko aamu tässä vaihdossa ja joo, tulin tänne Lovissa ja sitten aloitin ajaa näitä puita. Mä olen täällä reunassa, eli harvennuksen reunassa, missä silloin viimeksi jäin kesken, niin joo, kokeilen ajaa yhtä nippua, eli en ajaa kahta nippua, kun tällainen kivikkomaasto ja täällä rannikolla sama kuin tuolla joskus aikoina, kun mä olen Pyhtäällä ollut paljon ajamassa mun edellisessä firmassa SM Korjussa, niin siellä olen Pyhtäällä, niin siellä on kivikkoa ja täällä on yhtä samaa täällä Lovissa, niin tää rannikko, niin yhtä sama se on, niin joo, mä kokeilin nyt ajaa Elkia, niin mitä mä oon nyt kerennyt ajaa jo 5 kuormaa yhteensä. Eli jos laskee maanantaina ja nyt keskiviikkona, niin tää on jo 5. kuorma, mitä mä oon kerennyt ajaa, niin tosi mukava on ajaa tällainen uudempi Elki. Ja mitä mä olen huomannut, on täällä on myös K90 nosturi, niin kuormatilakin on sama kokoinen kuin minun Buffalossa. Joo, ja Buffalo on tänään saapunut sinne Danin työmaalle. Eli joo, Buffalo on saapunut sinne. Se on tullut huolosta ja huomenna aamulla mä aloitan sitten siellä ajoa. Eli suoraan tästä iltavuorosta mä menen aamuvuorolle, niin katsotaan nyt, jos mä veikkaan, että kello 12 mä oon kotona illalla, niin voi olla, että mä lähden sitten sovinton opiskelijan kanssa, että aloitan sieltä vaikka 7 jälkeen työt, että saan edes 7 tuntia nukuttuun. Katsotaan nyt. Mutta se voi olla, että mä herään ihan normaalisti, että mikäs se 6 tuntia voi nukkua 6 tuntikin. Joo, niin kuin lupasin tuossa, vaan tein videoa ja nyt tuli mielenkiintoinen kone vastaan, eli Elki. Se on uudempi Elki, 2 vuotta vanha. Mä en ajaa mitään täällä Elkillä silloin taloin, eli nyt tää toinen kaveri niistä, eli ne on 2 vuoroa ele, niin toinen on lomalla, niin sitten voin tuurata tai sitten yleensä, tai jos on toinen kipeä tai jos tarvii, vaikka jos mun kone on huollossa, niin sit aina niinku mennään tänne sitten sen ajan, kunnes kone tulee huollosta ja sitten ei tarvii ota pekkäsi tai sitten olla vapaa kotona, niin joo, se on hyvä, että joo, joskus joutuu vähän matkustaa pidempiä matkoja, niin kuin nyt minulla on yli 100 kilometriä suunta, niin mutta se on 2 päivää homma, niin ei haita mitään, että joutuu vähän niin kuin matkustaa. Pääasia on, että töitä riittää, että se on se tärkein ja matka ei ole mitään ongelmaa.
Se on se pointti. Joo, mitä tässä mä tykkään tästä koneesta, mitä mä olen huomannut, täällä on tällainen iso näyttö. Eli nyt on vähän isompi näyttö. Eli täällä näkyy ihan iso näyttö ja kartta ja kaikki. Ja sitten täällä on sivussa pikku tabletti ja sitten minun takana on tää jääkaappi. Eli täällä on ihan mukava kyllä. Mukavaa ajella. Ja sitten nosturi on ihan rauhallinen. Itse asiassa mä kokeilin nyt minun vanhaa konkari Miika, joka ajaa nyt Timberjackia. Hän varmasti joskus katselee näitä videoita, mitä mä aina kuvaan, niin Miika ajaa Timberjackia. Timberjack ajokone. En tiedä mikä numero, mutta sellainen vihreä. Sen näkee aina useasti, se laittelee niitä kuvia tonne metsäfoorumille, eli sinne Facebookiin, eli metsäkonekuljettaja tai mikä sen sivu on. Missä me kaikki aina kommentoimme ja laitamme kuvia ja sellaisia. Kyllä kaikki tiedätte. Siellä päin. Joo, siellä Miika aina välillä silloin talon laittelee niitä kuvia siitä omasta Timberjackista. Joo, en oo koskaan päässutkaan ajaa Timberjackia, niin se voisi olla joskus sekin, jos tarvii mennä sinne Miikan työmaalle ajaa semmoista konetta. Niin en oo aikaisemmin, mä muista muuta kuin Valmettia joskus koulun aikana olen ajanut. Valmetti sellainen vanha käsi 5-vuosimalli, sitten olen ajanut käsi 40.1 ja sitten loput oli vain nämä ponset. Eli joo, ja tässä on tämä automaattinen jatke. Tässä voi painaa, nappi on mulle ohjattu, eli näytettiin miten tää toimii, mutta mä en oo nyt välttämättä käytänyt siitä täällä harvennuksella, kun tää voisi olla hyvä tuolla aukoajossa. Tai en tiedä. Jos mä olisin tän koneen kuski, totta kai mä käytäisin sitä vähän enemmän. Ja nyt tällä hetkellä mä käytän manuaalista, eli mä painan ne nappista itse jatkoon. Koska mä oon kokeillut kyllä sen automatiikan, mutta minusta tuntuu, että täällä harvennuksella se on ihan turhaa. En tiedä. Joo, jos mä ajaisin tän koneen, niin kuin sanoin, jos ajaisin pitkään tän koneen kanssa koko ajan, niin sitten se olisi varmasti tottunut siihen, mutta sinne tarvii aika. Joo, ehkä sitten joskus, jos mä saan parempaa buffaloa, tai siis uudempaa buffaloa, niin joskus, kuka tietää, että katsotaan nyt. Mutta ainakin semmonen tavoite on, että ajaisi toisella koneella, sais vähän uudemman koneen, mutta sen näkee kyllä. Pitää sen eteen tehdä töitä paljon ja että sitten kannattaa sitten hankkia uutta konetta sitten. Mut sen ajan tulee sitten, kun tulee, niin sitten tehdään video, tehdään vähän kuvia ja kaikkea mielenkiintoisia. Jos tulee, niin en osaa sanoa, mutta katsotaan, saa nähdä, miten tässä käy. Joo, tässä on tällainen pikku lenkki, mikä mä nyt kierrän, otan pohjalle nyt nämä kaikki pitkät ja kuidut ja tukit ja joo, tää on pääosin koivikko ja on täällä sitten jotain pikkutukkia ja sitten on koivutukki, sitäkin on paljon. Mut sitten pääpuulaina on se koivukuitu, sitä on aika paljon kyllä. Joo, ja niinku mä tänään olen vain tän päivää tässä, niin toinen työkaveri sitten, mikä ajaa tän koneen kanssa koko ajan, niin hän jatkaa sitten ajoa. Eli normaalisti. Joo, mä nyt en ajaa mitään kahta nippua, vaikka mä pystyisin, on mulla toi jatkoperä.
Mut laitetaan ton piirturi nyt ja piirretään tän ympyrä. Eli mä olen tässä nyt nurkassa, eli mä sain ton tuolla takana olen. Mä sain sen ajettu, niin mä olen täällä ihan täällä nurkassa nyt. Niin katsotaan, mä varmasti kerkeen ajaa 2-3 uraa nyt tän illan aikana. Että katsotaan mihin mä kerkeän. Niin. Joo, ei voi muuta sanoa kuin erinomaista on ajaa uudemmalla elkillä. Ja harmitti silloin maanantaina, kun se just jos mä tulin tänne, niin jotain hajoaa, niin se on aina vähän epämukavaa kyllä, että ei toivois millään lailla vaikka se ei ollut mitään minun vika, se sattuu ja tapahtuu, mutta silti vähän on semmoinen tunne, että voi vitsi, aina kun mä tulen johonkin toisen koneeseen, sit se hajoaa, niin se on vähän niinku just vähän outo tunne, niin no mikä sille voi? Kyllä nämä koneet sitten kestää tai sitten ei kestää. Sitten joutuu aina korjailla ja aika menee ja se on vähän harmi paikka. Kun mä matkustin tänne ja yli 100 kilometriä sitten se hajosi ja sitten taas takaisin kotiin. Ja no ei sille oikein voi mitään, se on ihan... osat hajelleen, niin. Mutta joo, ei siinä tarkistettiin, minä avasin ton luuku tuossa kuormatilassa on ne luukut, avasin sen luukku, katsoin vaan koskin sen putkiin, niin se oli irti, kardaanin putki oli ihan irti, ja sitten kun nämä huoltomiehen kanssa ottivat sen pois ja kuvasivat mulle vähän pikku pätkä videoa, niin kyllä se oli ihan solmussa, että joo, kyllä nämä joskus rasittuu nämä täällä kivikossa ja maessa ei kestää, niin sitten se pamahtaa, niin joo, tossa nyt tää päivä huomenna on jo torstai ja perjantai on jo edessä, että hirmu nopeasti nämä aika menee, että mä oon jo tullut tänne jo pari viikkoa on jo mennyt, että siitä kun tuli lomilta, niin ajatelkaa pari viikkoa meni siitä kun mä tulin lomilta, eli tosta vaan meni pari viikkoa. Ja tänään on jo 7. päivä elokuuta, jo melkein koko kuukausi on niin kohta ohi. No joo, mutta kun on tällainen huomaa heti, jos on joku mielenkiintoinen asia ja jos tekee töitä ja ne kyllä sitten aika loppuu, että aika loppu kesken kyllä. Joo. Hetkessä ja tosta ovella on sitten syksy, talvi on alkanut ja sitten taas on kohta kesälomaa, niin kuin aina sanotaan, minä ja Dani aina, no katso nyt on lunta, hei, tossa kohta on kesälomaa, joo, on, mutta mä innolla odotan tää meidän reissu niillä sakkopyörillä, mistä Dani sit mainitsi, sakkopolkupyörä, niin meillä on pari niitä, niin katsotaan, testataan niiden ajoa, niin vaikka mä en nyt, mitä mä osaisin sanoa tosta sähköpyörästä, jos siinä on niinku apu, eli sähköapuna se menee, mutta minun mielestä polkupyörä ei ole polkupyörä, jos ei polkea. Silloin kun hikki tulee otsalle, sä tiedät, että sä polkeat. Mikä se pyörä on sitten, jos siinä on sähköavustuksella se menee? Okei, mä ymmärrän, se voisi hyötyä noilla vanhoilla ihmisillä, joka ei jaksaa niinku pyörittää, niin se toki. Mutta siis näillä meillä nuorisolla, minun mielestä ei ihan turhaa koko laite.
Pyörä ei ole pyörä, jos ei polkea. Kato, jalat tuntuu, kipeät lihkaset on kipeäksi tullut. Ja semmonen tunne, kun sä tiedät, että hiki tulee, ai ai, nyt väsy, nyt tulee ylämäki. Semmonen on hyvä. En mä tykkää noista sahkoleluista. Mä aina sanon, sahkoauto, auto on sahkolelu. Mitä joskus oli pienenä lapsina käykkösäätimellä ohjattu, niin nyt on sahkoauto. Mä kutsun sitä leluksi. Se on ihan lelu. Mitä? Ladataan joku akku ja sitten kuskataan tuolla kaupunkilla. Ja mä, no en oo kokeillut itse. Ei ollut kokemusta. Mä en osaa sanoa, että millaista on ajaa sahkoautoa. Niin en oo koskaan kokeillut kyllä. No ehkä vois joskus, jos kaverilla on, tai sitten jos menee kaupaksi tonne ihan huvikseen sanoo, että testiajo, niin vähän katsoo, että minkälainen se on, eli jos saa testiajaa. Joo, en tiedä, en osaa sanoa, en voi niinku vaittaa, että mitenkään se, että se sähköauto on mitenkään huono. En vaittaa siitä, mut siis jotenkin minusta ei, siis jos tuolla konepelin alta ei kuulu semmonen rn rn rn, niin mä voi olla vähän niinku semmonen outo tunne, jos hyppää johonkin, joka vaan menee pyöri, mutta ei mitään niinku anta pitää, eli moottoria ei ole. Eli sähkömoottoria pitää antaa. Niin minusta en tiedä. Mitä mä osaan sanoa, en tiedä. En tiedä, minkälainen olisi ajaa tuommoista. Ja sitten toinen auto niistä, mikä mä en oo koskaan ajanut, on toi cabrio. Eli cabriolet, eli avoauto. Niin olisi niinku kiva päästä kokeilemaan ajaa semmoista. Mä en oo ikinä elämässä, mä oon koko ajan aina toivonut, että olisiko kivaa, niinku jos... Mä en tiedä, kun ei ole, kavereilla ei ole mikään avoauto. Mä en oikein päässyt oikein katsoa, millaista on niinku olla avoautossa. Varmasti kivaa. Joo. Olis kivaa toki, jos kavereilla on, niin mun pitää vaan löytää semmosia kavereita, mikä omistaa semmoista avoautoa. Niin olis kivaa kokeilla, vähän niinku olla kyydissä. Ei tarvi ajaa, kunhan vaan olen kyydissä. Niin vähän tuntuu, millaista on olla avoautossa. Joo. Sitten aikoinaan aina vaan en ollut helikopterissa. Niin helikopteri olisi tosi kiva myös. Sekin olisi joskus kiva päästä sen kyytiin. Olisi varmaan mielenkiintoinen nähdä. Että... millaista on sitten helikopterilla sitten kuljettaa kyllä. Että. Joo, tässä on monta kassaa, niin todennäköisesti mä joutun toista kertaa tänne sitten tulla. Enää kaikki varmaan mahtuu tänne. Muuten menee sermin yli ja en halua, että menee sermin yli, kun tuolla on tällaista noussuja alamäkiä, niin nämä pikkukoivut voi olla syllissä vähän. Joo. Voivat olla vähän syllissä. Joo, että mukava on mukava ilma, ei ole liian kuuma. Ihan sortsi vaatteet minulla teepaittaa ja ihan mukava ilma. Siis mä kun tulin takaisin Suomeen, niin sieltä etelästä, niin mä voin sanoa, että tää on parasta. 40 plus on liikaa. Se on niinku katastrofi, mikä voi olla. Niinku, mä en kestää siitä, mä en tiedä. Mä olen syntynyt siinä etelässä, olen joo, mutta olen tässä sen verran Suomessa jo yli 24 vuotta asunut tällaisessa kylmässä. Niin kyllä mä olen tottunut enemmän tähän ilmastoon. Ja sit kun heti tuntuu, kun siellä on kuumus. Ja mitä mä olen huomannut auton elektroniikka. Eli mulla on autossa kaikki toi elektroniikka. Eli noin
sensorit, mikä niinku tutkat, peruutustutkat ja kamerat ja kaikki, niin kuumuudessa ne sekoaa, niin toimii ihan oudosti siellä. Että semmonen meininki, niin kaikki on sekaisin. Joo, eli täällä on tällainen niinku, huomaa, että niinku tosi mukavaa on. Ja sitten tää pikun näyttö, mikä on tässä sivussa. Eli tää on tosi hyvin suunniteltu tuolta Ponsse-porukolta ihan. Koska nyt mä näen, eli sama näyttö kuin mitä tässä tietokoneella on, niin tässä tabletissa. Ja mä pääsen sitten näkemään, että mistä mä ajan. Eli tää on semmonen keltainen nappula tässä, ympyrä. Niin se on se gepsi, mistä tää kone menee. Ja myös näkee myös kaikki toi. Eli periaatteessa tää näyttö, eli kopioi ton tietokoneen näyttöön, niin se on täällä näyttämässä. Ja kun oot niinku kattoo keulaa päin, eli kun penki on toisin päin, niin nyt sä näet, eli minne sä menet. Ja tiedät, missä oot. Ja eli joo. Mielenkiintoinen kyllä. Mielenkiintoinen on ajaa tällainen piku elki. Että ei muuta kuin 10 pistettä mä annan tollaselle pikukoneelle, mikä on niinku, tää on hyvä, sanotaan näin, harvennukselle, tää on erinomainen. Kyllä sillä pystyy ajaa noita aukkoja ja kaikki, mutta tasaisella maastolla, mieluummin kuin kivikossa tai sitten ylämäessä, koska sitten tää alussa silloin kun tää tuli, niin tää hyytyy helposti, kun on, jos on täys toi kuorma. Mut tänne kyllä nostettiin, Ponsse-huolto nosti noita paineita. Eli tänne on nostettu paineet, eli lisätty vähän teho. Kyllä se nyt pelittää ihan erinomaisesti ja ei helposti hyytyy. Että pitäis nyt toimia. Niin, mutta tällainen piku kone näihin just näihin harvennuksiin, niin se on erinomainen. Kyllä elko on semmonen, jos on visenton pienempi tästä, mutta elko on semmonen, mikä pystyy molempiin, eli sekä aukoja että harvennuksia. Toki minä ajan Buffalolla aina noita harvennuksia, mutta sitten Buffalo on haastavampi, kun se on aina leveä, iso. Ja sitten toinen juttu on se koura, kun se on aika iso, eli se on 3/5. Niin se on aika vähän semmoinen haastavaa, jos ei tottu, niin ottaa sieltä harvennukselta puita kyytiin. Niin. Pienempi koura, esimerkiksi kun tuolla 5 sentti, se on pienempi koura, niin sillä saa ihan hienosti harvennuksen ajaa. Niin. Mutta tällaista tää on. Joo. Ei siinä mitään, tällainen lyhyt pätkä täältä kertaa. Eli tää on Elk, pari vuotta vanha kone. Ja en tiedä, minun ekat kokemukset on positiivisia, eli tällainen ihan mukavaa ja eihän tässä ole mikään huono, että kyllä aina uutta rautaa on aina uutta rautaa, niin ei sillä pääse pois. Joo, minulla on tässä joku pikun noussu ja sit mulla on vaan noin telat vähän löysät. Katsotaan. On tuollakin menee toi ajoura, mut sit mä joudun, jos mä haluan päästä tänne varastolle vain, mä joudun vekslaa niinku vähän niinku peruuttaa ja kääntää kone ympäri, niin katsotaan, ei kai tää sutti. Ei sutti. No vähän sen tää sutahtaa, koska nää telat vähän pitää kiristää kyllä.
seuraavaksi Stella kiristää vähän sen, niin kyllä tää sitten... Joo, minullakin Buffalossa on noin etutelat on vähän löysällä. Mä nyt tota pitää jossakin vaiheessa tota hakea noita keskikokoiset, vaihtaa lyhkäiset lukot, niin sitten se menee kiireellä se etutelat ja takatelat on kiristetty, mutta sitten etutelat vielä sais kiristää, niin tota nyt vähän ennen pitäis kiristää ennen talvea, koska sitten taas talviaika on sitten vaikeuksissa, jos tulee liukas ja nousu, niin sitten ei millään kone nouse mäkeen, niin meillä oli vastaava tilanne silloin talvella, kun mulla jäi joku pari kuorma puuta sinne mäen päälle. Mutta sinne meni, mutta mä en päässyt, kun mulla oli telat vähän löysät ja... No, ei se mitään, mutta sitten kesällä käytiin hakemassa ne sitten pois. Joo. Ei mitään, varastoa kohti mennään ja tota... Ei muuta kuin katsellaan joku toista kertaa joku mielenkiintoinen videoni tästä, niin mä oon tän päivän täällä ja huomisesta mä olen Buffalon kanssa sitten normaalisti tuolla Danin perässä ja homma jatkuu, eli Buffalo on saapunut sieltä huolosta ja tota joo. Ei mitään, palataan seuraavalla videolla, ei muuta kuin hyvät viikon loput teille kaikille ja näkyillä. Moi moi!